Nyt kun käyttöjärjestelmä on asennettu, on hyvä aivan aluksi päivittää järjestelmä. Päivitys tarkoittaa, että kone saa uudemmat versiot kaikista ohjelmista. Uudemmissa versioissa on korjattu ohjelmointivirheitä ja joskus tehty lisää toimintoja. Tärkeä ero Windowsiin on, että kaikki päivitykset tulevat samasta paikasta. Ei siis tarvitse päivittää apuohjelmia ja käyttöjärjestelmää erikseen. Käynnistä ohjelmistopäivitykset. Se löytyy järjestelmävalikosta. Järjestelmä, ylläpito, ohjelmistopäivitykset. Se ensin etsii, onko päivityksiä saatavilla. Tämä näyttää sitten saatavilla olevat päivitykset pian. Yleensä kannattaa asentaa kaikki, mitä on tarjolla. Napsauta asenna nyt. Odota hetki ja anna ylläpitäjän salasana. Paljon on erilaisia tietoturvapäivityksiä ja apuohjelmiin ja itsekäyttöjärjestelmään usein. Ensin se lataa internetistä päivitystiedostot, sitten se vasta asentaa ne. Päivitys on aina kolmivaiheinen. Ensin se etsii, mitä päivityksiä on saatavilla, sitten se lataa ne koneelle ja viimeiseksi asentaa ne. Joskus täytyy sitten vielä käynnistää kone uudestaan, että päivitykset tulevat voimaan. Asennus kestää yleensä muutamasta kymmenestä sekunnista muutamiin minuutteihin. Tai tämä lataus. Asennus voi sitten kestää joskus enemmän, joskus vähemmän. Nyt tässä on kauan aikaa kulunut viime päivityksestä, niin on paljon ladattavaa internetistä. www-selainta ja muita ohjelmia voi käyttää tavalliseen tapaan, vaikka päivitys onkin käynnissä. Käynnistän nyt www-selaimen Mozilla Firefox. Kun päivitys on valmis, asennamme uuden ohjelman TuxBind, joka on yksinkertainen kuvankäsittelyohjelma. Minä kirjoitan tänne selaimen hakukenttään TuxBind ja Wikipedia. Joissakin ohjelmissa tekstiä voi suurentaa, kun painaa Ctrl-napin pohjaan ja vierittää hiiren rullaa, esimerkiksi näissä selaimissa. TuxBind Wikipedia, tuossa on englanninkielinen, mutta me katsomme nyt suomenkielistä sivua tästä ohjelmasta. Myös voi painaa Ctrl-nappula pohjassa plus-kirjainta, niin teksti suurenee. TuxBind on avoimen lähdekoodin kuvankäsittelyohjelma, joka on suunnattu lapsille. Vielä on... No, nyt päivitys on aika valmis jo. Linuxissa
Uudet ohjelmat voi asentaa ohjelmistovalikoimasta Software Boutique, joka muistuttaa älypuhelinten sovelluskauppaa. Ubuntu Matessa sen ohjelman nimi on Software Boutique. Muissa Ubuntu-versioissa voi olla eri nimisiä ohjelmia, joilla voi asentaa uusia ohjelmia. Mutta odotetaan sen aikaa, että tämä ensin saa asennuksen valmiiksi. Kuvan käsittelystä sellainen oheishuomio, että GIMP nykyisin avaa myös Adobe Photo näitä fotarin tiedostoja. No, minä voin sulkea tämän ohjelman, eli www-selaimen. Tavalliseen tapaan hiiren oikealla nappulalla tai hiiren kakkospainikkeella, kun painaa työpöydän tyhjästä kohdasta, niin voi vaihtaa työpöydän taustakuvan. Minä yleensä valitsen yksinkertaisen taustakuvan, pelkän tyhjän värin. Pelkän värin ilman kuvaa. No niin, käynnistetään nyt uudestaan. Tässä koneessa on i3 suoritin ja SSD-levy ja 4 gigatavua muistia. Tässä on kyllä myös Windows 7 ja Windows 10, mutta nyt minä käytän Ubuntua. Ubuntu Mate nimenomaan. Ubuntu Maten versio on 17.10. Eli vuoden 2017 lokakuussa julkaistu versio. Aika nopeastihan se käynnistyi. No, tässä on virheilmoitus, battery may be broken. Akku saattaa olla viallinen, mutta se on väärä hälytys. Sen voi sulkea. Joissakin tietokoneissa voi tulla näitä vääriä hälytyksiä akun tai muiden laitteistojen kunnosta. No niin, avataan nyt järjestelmän valikko, ylläpito ja ohjelmakauppa, Software Boutique, ohjelmaputiikki. Täällä on suurennuslasin symboli eli etsintäkuvake. Minä voin kirjoittaa siihen Tux Find. Se löytyy, no, suurennetaan ikkuna. Sitten vieritetään vähän alaspäin ja täällä on Tux Find. Minulla on nyt tämä järjestelmä englannin kielellä, mutta myöhemmät videot tulevat suomen kielellä. Queued for installation, eli asetettu asennusjonoon. Ja asennusjono näkyy täällä. Numero 1 tarkoittaa, että yksi ohjelma on odottamassa asennusta. Toteuta muutokset, apply changes. Nyt minä voin painaa nappulaa, niin se lähtee asentumaan. Taas tarvitaan salasana. Linux yleensä kysyy useammin salasanaa kuin Windows.
Sen voi tietysti asetuksista muuttaa. Myöhemmillä videoilla tutustumme erilaisiin näkymävaihtoehtoihin tälle ohjelmistovalikoimalle, kuten Ubuntu Software Centeriin, ja asennamme lisää uusia ohjelmia. Katsotaan lopuksi vielä, miltä tämä TuxBind näyttää. Se on vähän niin kuin Windowsin tuttu Bind-ohjelma. Voin sulkea nyt tämän ohjelmistokaupan. Ja avata sovellukset valikosta. Se asentuu näemme tänne koulutus- ja opetuskategoriaan Education TuxBind. Sen voi tietysti hiiren kakkospainikkeella valita, että lisätään käynnistin työpöydälle. Nyt meillä on työpöydällä TuxBind. Pieni käynnistysääni kuului. Minulla ei ole piirtoalustaa, mutta tästä voi sitten tavalliseen tapaan näitä piirtää, näitä kuvioita, hieman niin kuin Paint, Windowsin Paint. No niin. Kyllä haluan, mutta en halua, niin kyllä haluan poistaa, mutta en halua tallentaa.